Mä oon Janne Kärkkäinen ja mä oon valmistunut Kuvataideakatemiasta 2011 ja oon sen jälkeen sitten toiminut kuvataiteilijana ja maalaan ihan perinteisesti öljyväreillä kankaalle tai levylle, millä nyt voikaan maalata, ja piirrän kanssa jonkun verran. Ehkä se on, että kun aina tuntuu, että on jotakin asiaa ja kumminkin sitä ihmisenä muuttuu ja elämäntilanteet muuttuu ja maailma muuttuu, niin samalla tavalla ne maalausten tarinat sitten siinä muuttuu ja se tarve sitten kertoa niitä tuntuu jotenkin hirveän tärkeältä. No, tässä näyttelyssä mulla on tämmöisiä eläinaiheisia töitä, että näissä ei näy ihmistä, mutta nämä eläimet on toimijoita, että ne ehkä semmoinen vähän animistinen ajatus, että niillä on semmoinen joku salainen elämä, mistä me ei sitten tiedetä. Vaikka näissä ei ihmistä ole, niin näissä kumminkin viitteitä saattaa olla, että siellä ehkä jossakin piilossa saattaa olla joku sähkölinja tai joku rakennustyömaa, mutta pääosassa on kuitenkin eläimet, että nyt on sitten niiden aika. Näissä on mun mielestä monenlaisia semmoisia tunnetiloja, ristiriitaisiakin, jotka viittaa tähän näyttelyn empatiateemaan ja tämmöiseen tiedostamattomien tunteiden ja ylipäätään tunteiden välittämiseen toiselle. Ja tärkeä osa mulle tässä on myös tämmöinen kuin leikki, että vaikka ehkä näennäisesti näyttää, että on hauskoja nämä työt, kun on värikkäitä ja muuta, mutta mä itse koen ainakin, että siellä on semmoinen pieni, ehkä semmoinen melankolinen vivahde kuitenkin. Mun mielestä empatia on tärkeä asia ja koen, että se on ehkä tämmöiselle taiteilijapersoonalle varmaan semmoinen tietynlainen herkkyys, että aistii erilaisia tunnetiloja ja kykenee niitä sitten vangitsemaan niihin töihin. On tärkeää, että altistaa itsensä tunteille ja taiteelle sitä kautta, että se on oikeastaan semmoinen mahdollisuus monelle asialle, semmoiselle omalle pohdinnalle, kun siinä ei ole selkeitä semmoisia, että tämä on näin tai noin. Et siinä mielessä mä käsitän, että empatia on tosi paljon läsnä taiteessa, et koska sä joudut siinä altistamaan itsesi jollekin semmoiselle emootiolle, mitä se taideteos ehdottaa sinussa ja tutkailee sitten sitä itsessä. Eli mun nimi on Mari Keskikorsu ja olen työskennellyt taiteilijana varmaan 20 vuotta. Ja miksi työskentelen taiteilijana, niin ne syyt löytyy varmaan siitä, että mä ajattelen, ja tämä nyt ei välttämättä ole pelkästään niin kuin taiteen piirissä tapahtuva asia, se voi tapahtua muutenkin, mutta mä ajattelen, että jos tulee jollain tapaa kosketetuksi, niin sitten se voi olla sellaisen, niin kuin, silloin voi tapahtua itsessään jokin muutos. Island of Empathy-näyttelyssä mulla on esillä sellainen dokumentaatioteos, joka on osa semmoista pitempää projektia kuin Beat to the Balance. Ja se käsittelee kasveilla parantamista ja erityisesti yhteyttä puihin. Ja siinä luodaan semmoinen kohtaaminen puiden kanssa saunassa, eli siellä on vesi ja höyry tai löyly, jotka ovat ne elementit. Ja tietenkin myöskin se empatia on siinä kohtaamisessa mukana sitä kautta, että se on myöskin sen kohtaamisen mahdollistaja. Ja siinä tavoitellaan sellaista yhteyttä metsään, joka ehkä jossain määrin on saattanut joskus kadota meiltä ihmislajisilta. Eli hyvin tämmöinen niin kuin kehollinen yhteys. Empatian rooli taiteessa on tietenkin varmasti niin kuin missä tahansa muuallakin niin voi olla tärkeä, mutta jos ajatellaan, että empatiaa voi kehittää, että ihminen voi kehittää omaa empatiakykyään, niin taiteellahan on siinä aika niin kuin, iso rooli, koska esimerkiksi lukeminen lisää empatian kokemusta, kun sä mielikuvittelet itsesi vaikka jonkun kirjan hahmon rooliin tai olemukseen. Ja tämähän tapahtuu oikeastaan niin kuin missä tahansa taiteessa.
Eli esimerkiksi mä teen paljon sellaisia teoksia, missä mä kutsun ihmisiä kuvittelemaan itseään erilaisiin tilanteisiin niin kuin erityiseen yhteyteen vaikka kasvien tai muiden lajisten tietoisuuksien kanssa. Eli empatia ja mielikuvitus on mun mielestä aika niin kuin sellaisia toisiaan lähellä olevia asioita. Niin sen takia voisin kuvitella, että empatialla on rooli taiteessa. Mun nimi on Pia Männikkö. Mä oon valmistunut Kuvataideakatemiasta 2014, mutta mun teoksia on ollut jo vuodesta 2004 eri näyttelyissä, eli sellaisen 17 vuoden ajan mun tuotoksia on voinut nähdä. Island of Empathy-näyttelyssä mulla oli savesta valmistettu teos. Mulla oli isoja levyjä, joiden päälle mä levitin suoraan paketista tuoretta polttamatonta savea kerrokseksi ja sitten pudottauduin koko kehoni painolla niin siihen savelle eri kulmista polvilleni siis ja näiden liikkeiden myötä niin siihen saven pintaan muodostui sitten tällainen minun mielestäni maisemallinen vuoristoinen näkymä, pienoismaailma. Savi tallentaa kaikki yksityiskohdat hirmu hienosti, eli kaikki mun ihokarvat ja rypyt ja poimut niin tallentui siihen pintaan. Ja nyt sitten kun ne levyt nostettiin kärryjen päälle, niin katsoja pääsee aika lähelle näkemään sen pinnan myös ja ehkä huomaa siinä nämä yksityiskohdat. Näyttelyn ensimmäisten päivien aikana se savi sitten jatkaa omaa elämäänsä, kun minä olen sen oman performanssini suorittanut. Se savi alkaa kuivua, se väri vaalenee, se kutistuu ja halkeilee. Näistä kärryistä tulee ehkä hieman semmoinen laitosmainen tai sairaalamainen tunnelma. Ja voi ajatella, että nyt ihmisen toimien seurauksena muokkautunut maa niin on sitten tarkastelun kohteena, että voiko se hyvin, kun se on kuivuessaan tosiaan halkeillut ja näin edelleen. Teoksia tehdessä on usein mielessä, että olisi hienoa, jos voisi teoksellaan niin saada katsojan huomaamaan vaikka jonkun yksityiskohdan maailmassa tai luonnossa vaikkapa ja saisi antaa mahdollisuuden nähdä asioita uudelta kantilta tai toisen ihmisen silmin. Ja sitähän empatia on. Eli kyllä, empatialla on ihan oleellinen ja erittäin tärkeä osa taiteessa. Mun nimi on Eero Yrjölä, mä oon helsinkiläinen kuvataiteilija. Mä työskentelen moninaisesti, mutta ehkä erityisesti installaation ja nykyveistoksen keinoin. Mun taiteessa mä käsittelen sukupuolta, seksuaalisuutta ja kasvua, ja mun teokset on usein abstrakteja sillä tavalla, millä sukupuoli on abstraktia. Mun taide on usein aika tällaista kehollista. Tämän installaation nimi on Foreign Bodies. Tässä kaksi tällaista materiaalia, kahden materiaalin välisyys rinnastuu ihmisen ja luonnon välisyyteen. Mä ajattelen, että jollain tavalla meidän käsitykset luonnollisesta ja luonnottomasta lävistää toisensa. Näissä teoksissa toistuvat korut saattaa herättää mielikuvia järjestyksestä, hallinnasta ja vallasta, mutta myös vastarinnasta. Mielestäni empatia kuuluu taiteeseen hyvinkin paljon.
taiteen kokeminen vaatii aina sellaista asettautumista toisen asemaan ja löytää ainakin tunnetasolla jonkinlainen jaettu alue tai yhteys toiseen ihmiseen tai luontoon. Eli mun nimi on Julia Strand ja mä oon kuvataiteilija ja kuvanveistäjä. Ja mä olen valmistunut vuonna 2010 Kankaanpään taidekoulusta. Ja sen jälkeen mä opiskelin vielä keramiikkaa ja lasitaidetta. Ja siitä lähtien olen sitten työskennellyt kuvataiteilijana. Ja taiteen tekemisessä mun inspiraationa on yleensä ja teemoina teoksissa on yleensä luonto ja luonnon monimuotoisuus. Ja mä tutkin erilaisia muotoja ja pinnan struktuureita ja sitten tämmöisiä materiaalin välille syntyviä kontrasteja, erilaisten materiaalien yhdistelyä. Island of Empathy-näyttelyssä mulla oli esillä installaatiolöytöjä ja se koostui veistoksista viimeisen parin vuoden ajalta. Ja suurin osa veistoksista on keramiikasta ja sitten mä oon yhdistänyt niihin puuta ja lasia. Ja nämä teokset on abstrakteja, mutta niissä on myös viitteitä luonnosta ja luonnonmuodoista. Ja niihin voi varmasti löytää sellaista samaistumispintaa ja sitä kautta inhimillisen ja ei-inhimillisen välisen yhteyden. Mun mielestä empatialla on rooli taiteessa ja juuri toimiminen tämän inhimillisen ja ei-inhimillisen välisenä yhteytenä. Ja kun luonto muovautuu ja muuttuu, niin tämän empatian avulla ihminen voi ymmärtää sitä muutosta. No, mä oon työskennellyt taiteilijana vuodesta 2007, jolloin valmistuin Lahden taideinstituutista. Mikä saa minut tekemään taidetta on kyllä erittäin hyvä kysymys, mitä tulee itsekin pohdittua aina välillä. Mä luulen, että se on semmoinen joku synnynnäinen ominaisuus, mitä mä en tietyllä tavalla pysty vastustamaan. Mulla on täällä Island of Empathy-näyttelyssä teos nimeltä Limakon aika. Ja se on siis videoteos, mikä on tehty noista limakoista, eli limasienistä, mitkä on siis semmoisia ameboiksi luokiteltuja organismeja. Ne on siis lahottajia, mitkä elää lähinnä lahopuulla. Ja ne pystyy liikkumaan, vaikka niillä ei ole aivoja eikä lihaksia eikä neurojärjestelmää. Ja ne on siis eri värisiä, sellaisia vähän rihmastomaisia tai eri tavalla liikkuvia erilaisia muodostelmia muodostavia ameboja. Ja mä oon siis kuvannut niitä tähän teokseen täällä työhuoneella kasvatusalustalla timelapse-tekniikalla. Ja tähän teokseen on siis kuvattu 2 eri limakkoa, mitkä on löytänyt lahopuulta metsästä. Ja sitten ne limakot muodostaa siinä teoksessa kuvioita, tai siis mä oon tehnyt kaurahiutaleista niiden ruuasta siihen kasvatusalustalle kuvioita, mitkä on ottanut tuollaisista karjalaisista kuvatäkeistä. Eli mulla on ollut on siis kotoisin tuolta Etelä-Karjalasta Luumäeltä ja siellä on semmoinen kuvatäkkiperinne ja mä oon käyttänyt siinä 2 eri kuvatäkistä, eli mun oman pukin suvun ja sitten Pätärin suvun täkeistä niitä kuvioita. Ja niin ne kuviot, siis se limakko ikään kuin liikkuu niitä erilaisia kuvioita pitkin. Ja sitten mä oon vähän tutkinut niitä kuvioita, niillä on erilaisia nimiä, niin kuin elämänpuu ja siiviläinen ja mitäköhän niitä oli, maailmankuva. Ja ne on tietysti semmoista niin kuin aika pitkää kuvallista perinnettä, mitä Suomessa on tehty. Ja sitten ne on myös universaaleja, koska se kudontatekniikka jotenkin tietyllä tavalla johtaa tietynlaisiin kuvioihin, niin samantyyppisiä kuvioita pystyy näkemään monessa kulttuurissa. Ja sitten myös nuo limakot on silleen kosmopoliitteja, eli niitä samoja lajeja löytyy ympäri maailmaa, mikä oli mun mielestä kiinnostava yhteys tässä niiden kuvatäkkien välillä. Ja ylipäänsä mä mietin sitten
ehkä semmoista niin kuin ajan kulumista ja sitä, minkälainen aika sillä limakolla on verrattuna ikään kuin meidän aikakäsitykseen. Ja sitten tietysti, että se limakko liittyy siihen niin kuin maatumiseen ja hajoamiseen ja lahoamiseen ja tällaiseen. Ja niin siinä teoksessa on siis myös semmoinen ääniraita, mikä on semmoinen runomuotoinen, minkä mä oon kirjoittanut ja minkä lukee siinä toi näyttelijä Ritva Sorvali. Niin, onko empatialla rooli taiteessa? Mun mielestä on iso rooli, koska ehkä taide on sitten semmoisia harvoja asioita, tai niinku harvoja alueita, missä yhteiskunnassa voi niinku puhua tällaisista asioista kuin empatia silleen, ja jotenkin katsoa niitä eri puolilta ja käsitellä sellaisia asioita. Mun mielestä myös taide voi sille tuoda jotain muita näkemisen tapoja tai sellaisia, vaikka sit niitä muita organismeja, että sä pystyt katsoa vaikka toisen silmin jotain asiaa ja sitten se voi niinku lisätä empatiaa ihmisissä, jotenkin laajentaa semmoista ymmärrystä. Hei, olen Saara Patiranne, kuvataiteilija. Olen tehnyt taidetta hyvin pitkään, aloitin lapsena ja olen iloinen siitä, että minua on aina kannustettu siihen lapsesta asti ja toivottavasti kaikkia lapsia kannustetaan tekemään taidetta. Mulla taide on aika paljon mun sisällä, se on kieli, joka on aina ollut siellä ja tapa jäsentää maailmaa ja mulle on aina ollut, mä oon aina tykännyt tehdä jekkuja ja taiteessa niitä voi tehdä. Tässä näyttelyssä mulla on videoreliefi Gaia mun takana sekä tanssivideo Hemera, kevään herääminen. Ja näissä nähdään taiteilijoita työssä. Ja mua kiinnostaa, mitä hän työstää oikeasti. Tässä on kuvanveistäjä, nuoralla tanssija ja taidemaalari, jotka kaikki selvästi operoi sekä näkyvässä että näkymättömässä maailmassa. Ja se näkymätön on mun mielestä se, mikä tämän näyttelyn teemaan tulee. Eli jokin, mikä yhdistää ihmisen ja sitä ympäröivän maailman. Se voi olla partikkeleita, valoa, jotain, mitä me aistitaan ja kanavoidaan eri tavalla näkyviin. Mun mielestä empatia on läsnä siinä tekoprosessissa ja vastaanottoprosessissa. Me voidaan käsitellä aika monimutkaisia juttuja sitä kautta, että joku toinen ihminen on keskittynyt tekemään sen teoksen ja sitten kun me katsotaan se teos, me saadaan siitä niitä monimutkaisia aistimuksia, millä se maailma on meille tuotu nähtäväksi. Ja se laajentaa meidän kykyä sit kohdata taas uusia asioita meidän omassa elämässämme.